mä nappaan kaikki. Saatan murskautua näitten alle, mutta sille ei sitten voi mitään. No voi. No niin, moro. Viimeksi kun jäätiin elonaan, niin meidän entinen hahmo otti vähän hatkat. Ja sitä ei voi pelata enää. Joten tällä kertaa me otettiin tämmönen mutanttifarmeri, jolla me nyt tällä kertaa koitetaan vähän sitten mennä eteenpäin. Eli tässä olisi suunnitelmalla, että nyt kun mä oon tota rahaa vähän tossa kerännyt, niin sitä voisi sitten käyttää vähän tuohon kiinteistön ostoon. Olen ajatellut taloa tai sitten mahdollisesti varastoa. Ehkä farmia, jos meillä on tarpeeksi rahaa. Mutta saa nähdä, mihinkä se menee. Mutta vedetään nyt tää harvestitehtävä tosta äkkiä näin. Joo. No, se meni. Se meni oikein hyvin. Joo, ehkä. Noita me voi tehdä oikeestaan. Tuolla oli edelliset palkinnot. Joo. Okei, elikkäs. Me ollaan nytten napattu toi weightliftingi. Eli me saadaan lisää kantokapasiteettia aina kun me vedetään isolla burdenilla. Ja lisäksi meillä on sense quality, jolla me pystytään tätä meidän tavaroitten laatua niin kuin vähän korjailee tai kattoo. Ja sitten pystytään noita kirjoja lukemaan. Meillä on anatomia, joka lisää tota kaikkea raatoja, mitä me saadaan, kun me taputaan vihollisia. Totta kai guarding skilli, eli me pystytään kaikkia noita pommia nappaa maasta, mutta siinä ei nyt mitään. Joten nyt mulla olisi semmonen idea, että mä menisin tuonne Palmiaan. Tuolla yläpuolella on tämä paikka. Täältä saa silloin aika usein kaikenlaisia diidejä. No, ei tältä kauppialta ne ainakaan, mutta katsotaan nyt vaikka tuota tosta. Ei, mitäs meillä täällä olisi? Olis museo, siihen ei rahaa, rantsiin ei rahaa, dungeoniin ei rahaa. Ei rahaa. Land battleship. Oi että. Se kiinnostas kyllä. Mennäs toi kolmas vielä toivon katto. Mene siellä on. Tax certificates, no semmonen ei kiinnostanut kyllä. Sitten, no täälläkin ei oo mitään. Jos tää vahtimistus tai edistä pois, niin noin. Pääsin siitä menemään. Eli joo. Tää olisi kyllä varasto. Se voisi olla ihan hyvä. Joten se mä kyllä voisin ehkä näyttää teille tossa. Miten tämä koko rakennussydeemi toimii. Elikkäs. Mihinkäs me laitettais meidän varasto? Olisiko se jossain vaikka... Tässä voisi olla aika hyvä. Elikkä... Vaan luetaan tää diidi tossa noin. World Mapillä. Mennään tonne. Ja tadaa! Nyt meillä on varasto. Voidaan tänne tunkea vähän kaikkea turhaa. Turhaa, jota meillä kyllä on. Aika hemmetisti. Joten mä tivuttelen tänne kaikenlaista. Niin joo, ja unohdin sanoakin, että löydettiin tuolta matkaavalta kauppialta aika hieno tämmönen breastplate. 18 tää defense value, eli väistöarvo. Ja sitten PV, eli protection value, eli puolustusarvo, mikä vähentää taas sitä vahinkoa, mitä sä otat. Joo. Tosiaan meillä on tämä nahkainen haulikko, joka on vielä siunattu. Siu. Okei, okay. Meillä on burneri.
Elikkäs meidän pitäisi vielä kaikenlaista kivaa tiputtaa tänne. Olisiko toi? Sitten, joo, meillä on näitä kirjojakin, niin maan perhanasti. Ja sitten meillä olisi jo kaksi aarekarttaa. Mutta toistaiseksi mä heitän kaikki nämä siemenet, joita mä näistä tehtävistä saan. Ihan tänne dumppaan noin. Ei meillä varmaan lisää ole kaikenlaa kauheasti mitään. Mikäs meillä veis painoa? Otetaan toikin. Magaga, magais. Mä en tiedä mitä nää tekee, mutta ei. Eli tarkoituksena olisi saada 82.5, niin puolet siitä, niin sitten meillä ei olisi mitään buttonia. Ja me pystyttäisiin menemään täysillä nopeuksilla eteenpäin. Eli se olisi sitten 41.25. No. Patselle. 17 kiloa pitäisi tiputtaa. Täällä on vähän kaikenlaista. Se on vähän ongelmana näissä peleissä. Tykkää kyllä tätä kamaa löytyä, mutta siitähän mä puhuinkin jo viime jaksossa. Joten ei siitä sen enempää. Eikö me ole tiputettu ihan tarpeeksi nyt? Joten mä ajattelin semmoista, että me mennään nyt tänne Pernikseen. Sitten. Katsotaan näiltä vähän kaikenlaista. No, täällä nyt ei mitään kauhean mielenkiintoista ole, mutta Reminiscence Daybreak. Mitähän se tekisi? Okei, tossa on tommosetkin. Body Wish. Magic Will Learning Constitution. En mä nyt oikeestaan. Mutta. Olisi kyllä ihan jännä tommonen longbow. Tää tekis enemmän vahinkoa ja joo. Tää vois olla aika hyvä. Mä en tätä ite käytä, mutta mä voin sen kaverille antaa kyllä. Syödään ennen kuin me kuollaan. Näitä rationeita kyllä kertyy aika lailla. Joo. Syödään vielä lisää. Joku meitä vähän ottaa hengiltä täältä, joten voi johtua tosta univajeesta. Joten taas nokoset. Okei. Himat ketkuu taas. Sitten. Katsotaas. Oikein meillä tehtävää napattukaan edes tältä tyypiltä vielä. Pitäis katsoa. Ollaan jo. Elikkä. Jos me viimein saatais tää niin valmiiksi, mutta sitä ennen me käydään herättään tää meidän toinen kumppani täältä eloon. Joka tällä kertaa on semmoinen kuin meidän koira. Mä oon siellä the doggy. Se on hyvä. No niin, jotain juotavaa. Noin. Sitten me mennään matkalle. Tänne ei matkalle. Mennään tänne näin alakertaan. Mä oon tännekin tumpannut vähän kaikenlaista. Tää rojuo vähän kertyy joka hemmetin kulmaan täällä. Ja se niin tähdellistä on. Sä täällä tallessa pysyy, ja kun mä aion noukkia tältä jossain vaiheessa. Mä saadaan farmi pystyyn. Mutta ei ihan vielä. Ei pitää kerätä rahaa. Joo, ja sitten meillä on tulevaisuudessa vähän semmoista, että mä käyn vähän ydinpommiostoksilla, ja sitten mä voisin vähän tollain paukutella tavaraa remonttikuntoon. Voisi kävästä Palmiassa sillä lailla, että vähän moikkaan kavereita. Tämä on mitä ne ajattelee mun suunnitelmasta. Nyt ei ne kauhean innoissaan siitä ole. Mä olisin tän vielä tosta pikasti syödä. Vaikka nää nyt mun mätkiikin tossa, mutta ei se niin paha ole. Minä näyttää ottavan paljon vähän. Haulikko on liian lähellä mulla.
varmaan osuta yhtään mihinkään. Tämä ei ole kauhean yllätys kyllä. No joo, koitin nyt tämmöstä webcamia laittaa tänne kanssa, niin kattoo nyt miten se menee. Saadaan nää napsittua tosta hyvin. Sitten me saatiin uusi putitti. Näissä on se hyvä juttu, kun nää syö, niin sitten saa karismaa. Ja taas lisää meidän joukkoja, joita me voidaan pitää mukana. Mikä on hemmäkin hyvä. Ei tää ei kauhean hyvältä vaikuttaa. Toisaalta mä ei oteta kauheasti vaikuttaa. Niin. Me saatiin ensimmäinen henkiltä. Älä nyt doge mene sinne. Oikeesti. No. Sä teit semmosen kamikaze-iskun sinne, että... Ei muista väliä. Mutta toi on sopivasti tossa. Koetetaan, että tää ampuu meidän haulikolla. Noi. Kyllä se lähti. Kyllä se lähti. Oi, nyt tulee näitten huomiopäivä. Myös keimisen päivä. Joo, vähän sillä lailla hermostuttaa nyt, kun on toi kamera tossa kuvaamassa. Mun rumaa pärstään. Katsotaan, miten täällä menee. Tiedämme. Tossa on tonne hirvittävän näköinen pikku mörkö. Jonka mä halusin kyllä niittää. Lähenee jo mukavasti. Ei tässä ongelmia vielä ole. Katson, jos mä pystyisin jonkinlaista. Jaa. Just tämä tyyppi loutet. Mä voin hemmettiä. Liikaa juotu lähiaikana. Ei olisi pitänyt ottaa sitä ryyppyä sieltä. No, se saatiin. Meni kaksi kerralla. Hyvin menee, hyvin menee. Ei enää kauhean montaa jäljellä tossa. Noni, noni, tapassa. Noni, ei se mennään. Odotan, että noin happo lammikot tosta menee pois. Oho, on ollut. Noni, kyllä, kyllä, kuole. Kuoli oman happoonsa. Mitä mä odotinkin. Okei, okay, jotain haulikosta. Oh shit. Ei hyvä. Oi, se meni mainiosta. Että meillä ei pitäisi enää mitään kauheita määriä niitä olla tuolla. Ja ehkä tää menee tällä kertaa paremmin, mitä se on mennyt. Useammalla aikaisella kerralla. Sapi nähdä, sapi nähdä. Suli tästä toi ovi tästä. Oh-oh. Okei. Okay. Jeesas sä vähän minua. Is, kyllä. He sai ton liman hengiltä, mutta se on melkein kuollut. Tämä onnistuu. Come on! Yes! Noniin. Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Oh! Että mä en huomannut tuota ollenkaan. Ai saamari. Saamari sentään. Mutta me ollaan saatu melkein kaikki sieltä hengiltä, niin... Ei tässä ongelmia. Saadaan luultavasti seuraavalla kerralla ne tosta. Tippu mun karisma taas. Ei tippu, hyvä. Joten me tehdään sillä lailla, että me mennään herättää meidän kaverit henkiin. Sitten me mennään uudestaan sinne, ja tällä kertaa meidän pitäisi onnistua siinä. Kutsutaan näin. Tuosta noin. Call back. Kyllä. Kiitos. Oi saakeli, meni kyllä rahaa aika lailla, mutta me tarvittiin tuhlata ne kyllä aikaisemmin oikein hyötykäyttöön. Joten se on hyvä. No niin, sulle vois antaa tämän, jonka mä otinkin. Joo. Ei kun, nyt meni väärään. Taas tosta.
Sillä oli aikaisemmin tämmönen Mic Machine Gun. Joo, joo. No, hitto. Laitan nyt tosta vielä. Noin. Tällä kertaa range. Mites toimii? Nyt toisaalta. Mä tippun sinne Samperin varastoon se. Mun arrowing. Minun nuoleni. Nuoleni. Se on paha. Tässä on tää, niin mä haluaisin tän syödä pian. You bad, you vomit. No, sorry, hemmetillä. Aatit kutit. Tää on oikin. Hyvä, että alkanut niitä oksennuksia syömään. Ei hitto, heräskö nää takas henkiin? Ei voinu. Oottiko tosissaan? Ette te nyt kaikki heränny henkiin. Ja on täältä siivottu näitä aika pirusti. No, meillä ei oo kauheesti enää jäljellä. Tää pitäis mennä suht sujuvasti. Noin. Yksi meni. Enää yksi jäljellä. Noin on tommosia pikkuja. Mönkiäisiä. Niistä tarvii välittää niin paljon. Älä please. Ja toi kirjasuva. Hyvä. Halusin sen. Noin. Ja nyt meillä taitaa olla tää aika suuri tehtävä. Nappaillaan nää siemenet tuolta vielä talteen. Ja sitten matka jatkuu. Joo, mä ajattelin, että mä voisin näyttää tätä yhtä kaupunkia, joka on tuolla oikein idässä. Vedetään matka sinne. Voisin nää napata mukaan, niin mä heitän nää varastolle siinä, niin se pitäis olla ihan hyvä diili mun mielestä. Mutta sitä ennen mä haluaisin vähän matkasyömistä. Vähän kaikki mitä sulla on. Noi. Hyvä. Oliko sulla juissia? Oli sulla juissia taas se muu. Matka juotavaa. Siellä on aina hyvä olla. Niin. Sitten mennään tuonne. Mennään vielä itään. Kauas itään. No, sitten me voitais juoda meidän juissit tosta noin. Ja tottakai me nyt rupee väsyttää. Joten tää matka viivästyy vielä enemmän. Juos nyt sieltä. Noin. Okei, nyt on juotu. Sitten me voitais toi napsia tosta naamaa. Noin. Sitten käydään meidän kaverin luona nukkumassa. Noin. Ennen vaan kuninkaan sänkyyn. Ei se ollutkaan sen kuningattaren sänky, vaan toi kuninkaan sänky. Ei sillä niin merkitystä. Katsotaan mitä tällä kertaa tulee täältä. Potentiaali nousi. Mennään 23 kultaa tosta. Okei, tää halus meidän tappava jotain minotaureja muistaakseni. Mä en oo siitä varma, mutta... Joo. Ai saakeli, miksi mä taas tän nuoli? Täällähän piti nää nuolet hakee. Tälle. Meidin kaverille, noin. Sen pitäisi olla toimintakunnossa. Okei. Nyt sillä on vähän pidemmän matkan ase. Ja me tiputetaan vielä meidän nää siemenet tuolla. Me luokattiin matkalla. Ja myöskin figuriini. No ei paina mitään, joten ei sillä niin merkitystä ole. Onko ne mukana vai ei? Vegesideet. Noin. Uutta ja herbejä. Noin. Joo. Sitten. Me mennään tuonne. Tämä on oikein erityinen paikka, jossa mä tykkään kyllä käydä usein. Oikein usein. Otetaan tosta mässyä vähän.
taas univelkoja. Okei, nyt me mennään itään päin. Täällä pohjoiseen. Ja täällä on matkalla tämmönen. Tämä on Miralin ja Garokin workshopi. Olette varmaan huomannut, kun mä noita pronssikuparikolikoita niin napsin tuolta mukaan. Niin. Täällä niitä voi vähän käyttää. Täällä voi päivittää meidän karttia suurempaan kokoon. Ja sitten noita medaleita, mitä me ollaan napsittu. Niin, niitä voi käyttää näitten kaikkien hommaamiseen. Kaikenlaista. Esim. Presidentin tuoli. Dominatrixin sauva. Sitten tämän mä tykkään aina ottaa. Eli kun ton pistää sun kämppään, niin sä voit sieltä maksaa sitten verot. Kun sä oot ylittänyt level 10. Mutta tossa ei vielä enempää. Että meidän varsinainen kohde oli täällä ylhäällä pohjoisessa. Jotan nää kaikki vihut tykkäänyt. Tai nää vihut tykkäänyt hidastaa meidän matkaa tuolla. Mä ei juttu jatkuvasti näitä tässä. Joo, matka jatkuu, elikkäs. Tässä on Noieli. Tämä on vähän niin kuin Elonan korvatunturi. Ja täällä on tämmönen jännä. Älkää viskuko niitä lumipalloja, hei! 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 Aika törkeetä minua. Täällä on tämmönen kiva jättiläinen. Tää voi vapauttaa tietyssä vaiheessa. Otan tosta ruokaa. Ja sitten me mennään nukkumaan. Ja se voisikin olla hyvä kohta lopettaa tämä tältä kertaa. Eli tää oli taas tässä rumssia. Me nähdään seuraavalla kerralla. Räjähtävissä tunnelmissa mahdollisesti. Morjes!